Hyvät edustajat, tervetuloa tähän edustajakoulutuksen toiseen päivään. Tänään on tarkoitus kertoa ja keskustella siitä, että mitä edustajan tehtävään kuuluu tässä kotoutumispolun varrella. Eli eilen kuultiin maahanmuuttoviraston osalta edustajan tehtävästä siihen saakka, että ilman huoltaja tullut alaikäinen saa tämän oleskeluluvan, ja tänään katsotaan sitten sen jälkeistä aikaa. Mä olen Anna Bryn työ- ja elinkeinoministeriöstä maahanmuuttajien kotouttamisen ryhmästä ja vastaan siellä ilman huoltaja tulleisiin alaikäisiin liittyvistä asioista. Ja niihin kuuluu myöskin nämä edustaja-asiat. Meillähän on TEMissä kotoutumisen koordinaatioon liittyviä tehtäviä. Me valmistellaan kotouttamisen lainsäädäntöä, politiikkaohjausta ja niin edespäin. Ja erityisesti työllistymiseen liittyviä kysymyksiä, kotoutumiskoulutukseen liittyviä kysymyksiä, kotoutumissuunnitelmaan, mutta sitten myöskin nämä ilman huoltajaa tulleisiin alaikäisiin liittyvät kysymykset on TEMin vastuulla sen jälkeen, kun alaikäiset saa tämän oleskeluluvan. Meillä on tässä tiimis aamupäivä tuonne puoleen päivään asti. Meillä on Uudenmaan ELY-keskuksesta ja sitten Espoon kaupungilta sekä Uudenmaan TE-toimistosta ja Järvenpäästä puhujia. Me katsotaan sitä vaihetta, kun alaikäiset siirtyvät sieltä vastaanottokeskuksesta kuntaan, ja niitä tehtäviä, joita edustajalla on siihen siirtymävaiheeseen liittyen ja siihen alkuvaiheeseen siellä kunnassa. Ja lisäksi katsotaan sitten tätä niin kotoutumissuunnitelmaa ja mitä siihen edustajan tehtäviin liittyy. Mä kerron nyt ihan ensin aluksi lyhyesti siitä, että mitä meillä TEMissä on tähän asiaan liittyen meneillään ja miten me noin yleisellä tasolla nähdään tämä edustajan tehtävä tässä kotoutumisvaiheessa. Tässä vielä lyhyesti noita lukuja. Hermanni näyttikin niitä jo eilen. Eli sitä, että miten tämä ilmanhuoltajatulleiden alaikäisten määrä on vaihdellut tässä vuosien varrella. Ja tiedätte hyvin tämän vuoden 2015 tilanteen, jonka seurauksena meille myöskin tuli tosi paljon uusia kuntia tähän toimijoiksi. Uusiin kuntiin tuli perustettiin näitä asumisyksiköitä. Ja tämä näkyy varmasti sitten teidänkin työssä siinä mielessä, että uusia toimijoita on paljon. Tämä on uutta todella monelle niin asumisyksiköiden työntekijöille kuin kunnan työntekijöille ja myöskin joillekin ELY-keskuksille. Tämä on uutta. Tässä hieman tarkemmin lukuja tällä hetkellä. Näitä ei muistaakseni eilen näytetty, eli minkä verran ilman huoltajaa tulleita alaikäisiä on tässä vastaanottojärjestelmässä tällä hetkellä ja minkä verran sitten tässä kotoutumisvaiheessa. Eli vastaanottovaiheessa on tällä hetkellä enää aika vähän alaikäisiä, vähän runsaat 300, ja yksiköitä on toiminnassa noin 30. Ja ainoastaan noin 100 näistä alaikäisistä on enää ilman oleskelulupaa, eli osa siellä sitten odottaa kuntaan siirtymistä. Sen sijaan sitten tässä kotopuolella niin näitä yksiköitä on jo niin kuin aika paljon. Eli yksiköitä tällä hetkellä noin 50 kunnassa ja 72 erillistä yksikköä. Kaikki näistä yksiköistä ei ole tämmöisiä perinteisiä perheryhmäkoteja, vaan osa on tämmöistä enemmän hajasijoitettua toimintaa ja osa on myöskin sitten näille jälkihuoltoikäisille eli 18-21-vuotiaille. Ja siellä alaikäisiä tällä hetkellä tosiaan yli 1000, tai siis alaikäisiä ylipäätään asukkaita, tuossa lukee oikeastaan väärin. Eli asukkaita on yli 1000 näissä yksiköissä, siis osa on 18-21-vuotiaita, mutta suurin osa kuitenkin alaikäisiä. Ja tässä vielä näkyville tämä meidän järjestelmä. Meillähän on tämmöinen kahtia jakautunut järjestelmä, kuten tässä nyt kaikessa näkyy. Eli eilen kuultiin tästä maahanmuuttoviraston osiosta, tänään tästä TEMin osiosta, eli tämä koulutuksenkin rakenne on tämän meidän kahtia jakautuneen järjestelmän mukainen. Ja meillä on tosiaan myöskin eri lainsäädännöt vastaanottovaiheessa ja kotoutumisvaiheessa. Eli kotovaiheessa
kotoutumislaki ohjaa ilman huoltajaa tulleisiin alaikäisiin liittyviä asioita ja myöskin edustajuuteen liittyviä asioita. Eli jos kotovaiheessa on joku sellainen asia, mikä teillä niin kuin on, joka teitä mietityttää tai jossa teistä tuntuu, että eri toimijat kunnissa ja muualla ei tiedä, että mikä pätee, niin kotoutumislaista löytyy niitä vastauksia. Ja sitten kuitenkin tietysti siinä vaiheessa, kun alaikäinen siirtyy kuntaan, niin hän on kuntalainen ja silloin hänen pätee myöskin muu lainsäädäntö, joka siihen liittyy. Eli esimerkiksi sosiaalihuoltolaki tai lastensuojelulaki ja muut nämä peruslainsäädännöt. Teille tiedoksi, että tällä hetkellä TEMissä valmistellaan tämmöistä ohjeistusta kotoutumisvaiheeseen. Tällä hetkellähän meillä ei ole mitään ohjeistusta ollut edustajille tähän vaiheeseen, vaan ainoastaan on ollut tämä Maahanmuuttoviraston ohjeistus. Tähän puutteeseen tosiaan nyt sitten on ollut tarvetta, tätä on ollut tarvetta parantaa tätä tilannetta, tietysti osittain just siitä syystä, että nämä ilmanhuoltajatulleiden alaikäisten määrät on kasvanut niin voimakkaasti. Eli ohjeistus on lähes valmis. On tarkoitus, että nyt kun meillä on nämä koulutukset, niin me huomioidaan ne kysymykset, mitä täällä nousee, ja sisällytetään myöskin ne tiedot, mitä näissä koulutuksissa on siihen ohjeistukseen, ainakin sillä tavalla yleisellä tavalla. Eli nyt sitten toukokuun lopulla näiden kolmen koulutustilaisuuden jälkeen, niin tämä ohje tulee sitten teillekin hyödynnettäväksi. Ja me tullaan laittamaan se muun muassa samaan paikkaan sinne KEHA-keskuksen sivuille, missä on tämä vastaanottovaiheen ohjeistus, ja myöskin sitten kotouttaminen.fi-sivustolle, ja mahdollisuuksien mukaan jaetaan sitten sähköpostitse myöskin tietoa siitä siinä vaiheessa, kun se ohjeistus on valmistunut. Ja siinä ohjeistuksessa käydään läpi oikeastaan niitä samoja asioita, mitä nyt tässä koulutuksessakin, eli näitä eri kotoutumisvaiheen tehtäviä. No, miten me nähdään edustajan rooli tässä kotoutumisvaiheessa? Kuten sanoin, niin kotoutumislaki on se, jossa siitä määrätään, mutta kotoutumislaissa viitataan vastaanottolakiin. Eli se tarkoittaa sitä, että edustajan perustehtävä säilyy samana sekä vastaanottovaiheessa että kotoutumisvaiheessa. Eli edustaja käyttää huoltajalle kuuluvaa puhevaltaa lapsen henkilöä ja varallisuutta koskevissa asioissa sekä hoitaa lapsen varallisuutta. Perustehtävä säilyy samana. Ja samoin tämä tulee myöskin vastaanottolaissa, että edustaja tuo esiin lapsen näkemyksen ja mielipiteen sekä oman arvionsa lapsen edusta eri päätöksentekotilanteissa ja prosesseissa. Edustajan tehtäviin ei myöskään kotoutumisvaiheessa kuulu lapsen päivittäinen hoitokasvatus tai muu huolenpito. Eli tämä asia säilyy täysin samana. No, tietenkin se toimintaympäristö on kuitenkin erilainen siinä kotoutumisvaiheessa kuin vastaanottovaiheessa. Alaikäinen on siirtynyt kuntaan, asuminen on hieman erilaista, kaikki palvelut on erilaisia, ehkä koulutusta lukuun ottamatta. Eli se väistämättä vaikuttaa siihen edustajan tehtävään. Kotoutumislain hallituksen esityksessä on vähän avattu sitä, että mikä on erityistä ehkä tässä kotoutumisvaiheessa, ja siinä on perusteltu hieman tarkemmin näitä vastaanottolain kirjauksia. Sieltä selviää, että edustaja käyttää huoltajan puhevaltaa muun muassa lapsen koulu-, sosiaali- ja terveydenhuoltoasioissa ja muissa lapsen elämään liittyvissä keskeisissä kysymyksissä. Tämähän ei ole kovin selkeä kirjaus, että minkälaisia on ne koulu- ja sosiaali- ja terveydenhuoltoasiat, joissa tämän edustajan sitten tulisi käyttää tätä puhevaltaa. Mutta me mennään näihin tarkemmin tulevissa puheenvuoroissa. Ehkä semmoisena yleisenä ohjenuorana tässä voisi sanoa, että silloin kun tehdään jotain päätöksiä ja silloin kun otetaan kantaa semmoisiin kysymyksiin, jotka pitkällä aikavälillä vaikuttaa siihen edustajan alaikäisen elämiseen ja olemiseen, niin silloin edustajan on hyvä olla mukana tai ainakin tietoinen, että mitä tapahtuu.
Eli eilen jo kuultiin sitä, että ei edustaja tietenkään voi olla kaikilla lääkärikäynneillä mukana tai ei tee alaikäisen kanssa läksyjä, joten ei myöskään siis semmoinen jokapäiväinen kouluyhteistyö kuulu edustajan tehtäviin. Sitten kotoutumislain hallituksen esityksessä mainitaan myöskin tämä perheen jäljittäminen Suomen Punaisen Ristin henkilötiedustelun kautta. Ja siellä on myös maininta siitä, että edustaja avustaa tarvittaessa lasta yhteyden pitämisessä Suomessa tai muualla oleviin sukulaisiin. Tässäkin tietysti voi miettiä sitä, että minkälaisissa tilanteissa tässä yhteydenpidossa on syytä olla mukana. Ja voitaisiin ajatella, että ehkä se koskee pääasiassa silloin, jos halutaan perheen kanssa selvittää jotain viranomais- tai päätöksentekon tilanteisiin liittyviä kysymyksiä. Ja hallituksen kotoutumislain hallituksen esityksessä mainitaan myöskin se, että edustaja neuvottelee mahdollisuuksien mukaan lapsen tulevaisuudesta hänen sukulaistensa kanssa. Eli tämä liittyy ehkä tuohon aikaisempaan. No sitten mä halusin tähän edustajan tehtäviin liittyen nostaa esiin myöskin tämän YK:n lapsen oikeuksien yleissopimuksen ja sen yleiskommentin, joissa myös otetaan kantaa edustajan tehtäviin. Tämä YK:n lapsen oikeuksien sopimus, yleissopimushan on voimassa Suomessakin lakina. Ja siinä otetaan kantaa siihen, että kaikissa julkisen tai yksityisen sosiaalihuollon, tuomioistuimen, hallintoviranomaisten tai lainsäädäntöelinten päätöksissä tulee ottaa tämä lapsen etu ensisijaisesti huomioon. Ja kun tämmöinen linjaus on olemassa, niin voidaan tietysti katsoa, että edustajan tehtävä olisi valvoa sitä, että näin tapahtuu. Eli suoraan tässä sopimuksessa ei oteta kantaa siihen, että tämä on edustajan tehtävä, mutta koska tämä on tämmöinen asia, mikä siitä sopimuksesta juontuu, että tämä lapsen etu tulee ottaa huomioon ensisijaisesti, niin edustajalla on hyvä, tai voidaan katsoa, että edustajalla tulisi olla siinä tietty rooli. No sitten tähän YK:n lapsen oikeuksien yleissopimukseen niin liittyy tämmöinen yleiskommentti. Se ei ole yhtä sitova kuin tämä itse YK:n lapsen oikeuksien yleissopimus, mutta se yleiskommentin tehtävä on auttaa niin kuin maita ja muita toimijoita tulkitsemaan sitä sopimusta oikealla tavalla. Ja tässä yleiskommentissa puhutaan sit suoraan jo edustajan tehtävistä. Ja siellä todetaan juuri tämä, että edustajalla on läsnäolo-oikeus semmoisissa tilanteissa, jossa pyritään etsimään pysyvää ratkaisua ilman huoltajaa tulleen tilanteeseen. Ja tosiaan tässä yhteydessä sitten edustajan pitäisi varmistaa tämä lapsen edun turvaaminen. Eli tämän halusin nostaa tähän tavallaan tämän meidän kotimaisen lainsäädännön rinnalle, koska se avaa ehkä sitä hieman, että mikä se edustajan rooli myöskin tässä kotoutumisvaiheessa voi olla, kun me ei enää, niin kun enää ne tavallaan ne tietyt turvapaikanhakuun liittyvät viranomaisprosessit ei ohjaa sitä polkua, vaan se on tosiaan laajempi se kotoutumisprosessi. Tässä tosiaan nyt sitten tästä edustajan yleisestä tehtävästä, ja tätä tullaan nyt tästä päivän aikana avaamaan tarkemmin, eli jos tämä jäi vielä epäselväksi, niin varmasti tulee niitä kysymyksiä tässä myöhemmin. Nyt sitten siirrytään eteenpäin. Ja seuraavaksi katsotaan sitten tätä edustajan roolia tässä alaikäisen kuntaan siirtymisessä. Ja meillä tulee nyt ensiksi tästä aiheesta puhumaan Satu Nila Uudenmaan ELY-keskuksesta. Eli tässä kotoutumisvaiheessahan, kuten tiedätte, niin ELY-keskuksilla on aika keskeinen rooli sitten tehdä yhteistyötä kuntien kanssa, esimerkiksi asumisyksiköiden perustamiseen liittyvissä tehtävissä. Ja Satu tulee nyt avaamaan vähän tarkemmin sit sitä, että mikä se ELY-keskuksen rooli on, ja sen jälkeen kuullaan sit kunnan näkökulmasta sitä, että mitä alaikäisen kotoutumispolulle kuuluu.